Nyt opetellaan maksupäätteen raporttien otto. Menynäppäin on tämä, jossa on tämmöinen ympyrä keskellä, eli painetaan meny. Ja sitten 7 raporttimeny, 1 raportit, 1 tapahtumalista, 1 tulosta ja OK. Tässä tulostuu nyt kaikki korttitapahtumat eriteltynä. Tämän jälkeen painetaan keltaista clear ja 2 X-total, joka antaa yhteissumman kaikista tapahtumista. Tämä kyseinen raportti menee keittiön piikkiin yhdessä muiden vastaavien raporttien kanssa. Sen jälkeen tulostetaan toinen X-raportti. Tämä niitataan yhteen kauppiaskuittien kanssa ja sen jälkeen tulostetaan Z-raportti, joka nollaa myynnin tältä päivältä. Ja tämä raportti menee sitten myyntikansioon päivämyyntiraportin kanssa. Tässä tämä yksinkertaisuudessaan.